Kotikaupunkini Espoo sijaitsee Suomessa Itämeren rannalla arktisen pohjoisen ja pitkän Venäjän rajan rajaamana. Me tarvitsemme kotikaupungissani paljon yhteistyötä kaupunkien, kuntien ja kumppaneiden kanssa, jotta voimme saavuttaa kestävän kehityksen tavoitteet, ne 17 kestävän kehityksen tavoitetta, joihin YK:ssa olemme sitoutuneet. Tarvitsemme myös EU-komission tukea, jotta pääsemme kestävän kehityksen työssä eteenpäin. Tarvitsemme tukea koulutukseen ja tarvitsemme ennen kaikkea tukea siihen, että saamme seuraavissa parlamenttivaaleissa tasa-arvoisemman ja kestävämmän ja vahvemman parlamentin kuin koskaan aikaisemmin. Seuraavat europarlamenttivaalit ovat tärkeämmät vaalit kuin koskaan.